Joku sellainen sit, mikä ymmärtää futsalistilta. Kasseri. Tomppa taas antoi tehtävä, pitäisi ettei joku, joka ymmärtää futsalista jotain. No, taas? Joo. Mitä se kuvittelee, että semmosia löydetään? En mä tiedä, niitä missään puussa kakkas. Viimeä. Oh. Hei, kansleri. Tossa oli joku jätkä äsken tossa käytävällä. Se oli tossukin valmiin. Mennäänkö kysyn siltä? Mennään. Hei, tiedätkö sä futsalista jotain? Enkähän mä jotain tiiä. Tervetuloa. Kiitos.